alkojas niin väsyttää. Tässä myö aina Albertin kanssa nuorena istuttiin. No mutta kyllä sinä silloin istut lähempänä. No paljon lähempänä. Ihan vieressä istut silloin. Kyllä minä muistan. Ihan kyllä istut lähempänä. Ihan tälle istuttiin silloin. Mutta muistatko mitä sitten teit? Kyllä sä pistit kättä mun kaulalle. Se tolle ihan kunnolla otit. Niin tälle istuttiin ja oltiin onnellisia. Muistatko? En muista. No johan nyt on kumma kun et enää. Muistatko mitä sitten teit? En muista. Minäpä muistan. Sä purit mua korvasta.